Laura. Laura, etkä sä mua pelkää? Mene pois. Mene pois. Laura. Aaro on kuollut. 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 Aaro... Ai! Ootko sä valmis lähtemään? Minne se meni? Kuka? Ei kukaan. Tän sä varmaan haluat mukaasi. Mennään sitten, auto odottaa. Lähteekö täältä huoneesta äsken joku? Mennään kanslian kautta. Saat iltalääkkeet vähän aikaisemmin. Ei tarvi matkalla pysähdellä.